Kato, siitä läks 3 kilometriä heti navigaattorissa. Ui vittu! Ui saatana! Huh! Ai! Tarvis se level 3. Niin se level. Kusi on levelinne paljon. Ui juma, toi meni nätisti. Huokaa herrenka! Silleen, että saattaa mennä välillä. Tuut se vittu ibussa vittu mun. Yritän tulla. Meidän, tuleeks äijälle niinku lisää vauhtia, kun ajaa imus? Meidän koska 3.16 oli mittariksi, että äijä vittu tulee perseessä. Kyllä me draftingiin tässä saan koko ajan. Oho. Kiva, kun koko ajan pitää saatana ohjaan tärisee, kun mennään rajatun vasta. Hei, nyt menee pitkäksi. Nice. Oh, mä en uskalla. Vittu toi meni nätist. Vittu toi meni nätist oikeet. Mä näin sen vittu. Se koko sanan... mutka. Vuu sitten. Vittu mä oon ihan vitun paska kyllä tästä näin. Mä en saa tätä autoa niinku liikkumaan ikinä mihinkään. On se käsijarru. No mut mä en saa edes liikkeelle. Käsijarru niinku. No ei käy. Ui saatana! Toi meni on saatana läheltä. Tänny! Mene! Voi vittu se ohitit susta se minut. Kiihy! Olin ihan sun perses, mä oikeas menin sun sentin päästä. No, miten mä muka lensin ohi? Mitä? Noin omas ruudus. Vittu! Mene! Ei lentokone, ei! Ei! Just se, kun on semmonen pien... Ui, se vittu, mä lensin! Siis, mä just rekorverasin spinnistä, niin... Ui! Vittu, mä lensin pitkälle! Mennään tästä ihan suoraan vaan. Tänne mennään. Vittu. Vittu nää välitykset kyllä tattaa vaan jenka. No. Siellä lensit siit kyllä. Mitä? Oi jumalauta. Mikähän näistä kukkuloista nyt on, millä sä olit menossa? Ei vittu tää. Kun tää pomppii ja hyppii. Mä menen tälle, mikä tässä on. Tästä yli... Osuin suoraan tähän Audiin! Osuin suoraan tähän Audiin! Vittu, kun ei osaa... Joo, vittu, että tää vetää kurvit. Kyllä luhuisus. Hei, mitäs muuta kuin tässä satanan junglepätkäs on näit tässä? Kato. Nyt se lähti. Jos sulla jää joku paska, niinku tommon rikkinäinen paska. Eiku mie jäin keikkumaan tohon kaiteen päälle. Käänny kaasulla vaan. Ui. Ui. Saatana. Tästä Miika. Siis... Yip! En mie tästä halunnu vielä. Mä haluun jonkun vitun hyvän. Tästä! Ei. Wow! Puuhun! Mm.
Ne tuli... Ei! Ei! Ku tää sinkoile. Tästä. Oo! Onkohan tää nyt on hauskaa paikkaa laskee? Tää näyttää vitun hauskalla laskee tästä alas. Morjesta! Oi! Toi ota saa kyllä kyyti. Tästä näin kaupungin läpi pölläytetään. Tänne! Ei, se tönnösit minut alas. Shit. Ei, minä pääsen uudestaan sinne. Mulla on vielä kauheat jännitysmusiikit tällä hetkellä soimassa. No ei, nyt pysähdy. No. Ei! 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 Ei hei! Ei me tuun takas sinne. Spinnataanpas. Mitä vittua tässä tapahtuu? Mitä vittua tässä oikeesti? Berlinetta. Hei, tuolla. Hei, tuo näyttää ei. Tästä nähdään just saman, minkä miettii. Wow! Vittu siihenkin lennä! Kyllä! Ennätit paskaa. Hei, otetaan täältä päin. Wow! Näkymätön seinä!